sinä hiljaa. Taas sieltä! Vittu, Niko! Olle jumalauta! Ei vaan. Näyttäkää nyt vittu tuolla Roope levittää. Mä avaan sen oven teen saatana. Nyt on auki. Mulla on valoinen. Mä ohjata sitä vittu lukkoa. Et! En saa. Joo, ihan oikein. Ihan oikeesti. Antti. Anna nyt vittu mä ohjailen. Vittu kun sä et usko. Et kun mä just saan. Mä otan kun pari minuuttia. Vittu mä luulen että ovet auki. Mä saan sitä auki heti kun mä haluan. Jos sitten. Ihan varmasti laitan. Jos sen noseille kottautta, niin oot varmaan... Miten vitusta otetaan tää? Voit langaa hakasee ja sillä sipun. Noniin, vittu. Pojat. Vittu kun antais mun tehdä, niin mä saisin ilman armottaa mitään. Ihan varmasti saa, vittu kun joku näyttää valoa toisen puolella. Ei antais kokeilla, vittu kun lyö vetoon noin jätkät. Ihan sama,